lauantai-ilta, Vimpelin saarikenttä, kello noin 19. Harjoitukset juuri loppumassa ja siellä pelaajat vielä omia viimeisiä toistojaan tekee. Täällä kakkosjatkeilla seisoo mies, joka näitä omia toistojaan tekee toivottavasti jossain muualla kuin tällä paikalla, millä nyt seisotaan huomenna pelissä, eli Ville Ikonen ja vieressä Vimpelin kenttää kiertävä Savon joki. Tää heti alkuun, Ville, ootko tehnyt tuttavuutta tän Savonjoen kanssa ihan fyysisesti vielä tähän ikään mennessä? No onneksi ei ole vielä tarvinnut. Aika vähän näyttäisi olevan vettäkin vielä tällä hetkellä. Toivottavasti ei tarvi huomenna. Oot pelannut täällä sekä kolmosvahtina että kakkoskopparina. Pitää paikkansa, eikö niin? Kyllä. Minkälainen paikka tää on sinun mielestä pelata? No ihan miellyttävä paikka. Totta kai aurinko tekee omat haasteensa välillä, mutta kenttäolosuhteet on kyllä hyvät. Miellyttävä tällä pelata. Mites muuten, jos katsotaan tätä ympäristöä, niin mitä Ikosen Ville on tästä pesäpallostadionin miljöstä ja minkälainen paikka tää on muuten noin niinku pesäpallon pelaamiselle? Totta kai tässä on hyvä se, että tässä on katsomot lähellä kenttää, eli yleisö pääsee antamaan kommenttia samaan tien, jos jotakin tulee tehtyä. Ja kyllä täällä aina ääntä riittänyt vierasjoukkueelle, että se tuottaa omat haasteet sitten sisäpelissä, mutta se on vaan mukava. No, miten tämä päivä on mennyt, jos ihan lyhyesti kerrotaan, että nyt ollaan treeni tehty, mutta miten tähän asti on sujunut? No ei, linja-autossa olla istuttu ja välillä vähän käyty syömässä ja aamulla herätty ja siinä käyty vähän juoksemassa ja siitäpä sitten valmistautumaan linja-autoreissua varten ja ei ihan hyvillä fiiliksillä. Ja nyt sitten matka jatkuu miten? No tästä lähdetään majapaikkaan ja syvään siellä ja keskityttää huomiseen peliin. Selvä, hyvä. Loppu.